Rallin MM-sarjassa ollaan vedenjakajalla. 4 viimeistä osakilpailua on ajettu Euroopassa ja 5 jäljellä olevasta kilpailusta 3 ajetaan asfaltilla. Mielenkiintoista. Maailmanmestaruuspistetaistelu on, kiitos uudistuneen pistelaskujärjestelmän, erittäin tiukka. Richard Burns johtaa edelleen 5 pisteellä, mutta se on ajettu kiinni jo seuraavassa osakilpailussa, jos niikseen tulee. 6 kuljettajaa on 12 pisteen sisällä ja kuluvalla kaudella on jo ollut 5 eri osakilpailuvoittajaa ja 4 eri automerkkiä. Tarkastellaan tämänhetkistä kuljettajien tuloskuntoa. 4 viimeistä osakilpailua on nyt ajettu siis peräkkäin Euroopan mantereella. Niistä on eniten pisteitä kerännyt, yllätys yllätys, Subarun Petter Sulberg 25 pistettä. Fordin Marko Märttin on summannut samoista kilpailusta 24 pistettä. Kaksikko on noussut mukaan MM-taisteluun. Subarullakin on paljon uutta tekniikkaa autossaan, mutta etenkin Ford on aivan uusi auto. Kun sirkus on pysynyt nyt tiivisti Euroopassa, on talleilla ollut hieman enemmän aikaa testata. Siinäkö selitys Sulbergin ja Märttinin vauhdille? Markus Grönholmin etsikkoaika tämän kauden MM-tittelin suhteen on loppumassa. 4 viimeistä kilpailua on tuottanut vain 8 pistettä ja kun asfalttia on tarjolla loppukaudesta enemmän kuin suomalaiset toivovat, täytyy Grönholmin ajaa ehdottomasti voitot ainakin Australian ja Iso-Britannian liukkailta sorateiltä. Tosin hyvällä syyllä voi todeta, että uusi pistelaskijärjestelmä sotii todellakin juuri Grönholmia vastaan. Jos mentäisiin perinteisen kaavan mukaan, joka oli käytössä viimeiset 6 vuotta, johtaisi Grönholm MM-sarjaa nyt 3 pisteen erolla Burnsiin. Citroenin vauhti on positiivista. Merkkipisteissä se on toisena juuri ja juuri Peugeotin takana ja merkin kaikki 3 kuljettajaa ovat MM-pisteissä 7 parhaan joukossa. 4 viimeisestä kilpailusta Citroen on saldonut peräti 45 pistettä. Siitäkin huolimatta Citroen on jo suunnittelemassa täysin uutta VRC-autoa ensi kaudeksi. Samoin myös Peugeot tuo elinkaarensa lopussa olevan 206 VRC:n tilalle uuden 307 viivalle ensimmäistä kertaa Monte Carlossa, olkoonkin, että auton testit ovat hieman myöhässä. Rallin MM-sarja jatkuu 3 viikon kuluttua Australiassa.